Kuninkiset leffanörtit kohtaa. Puhutaan vain ja ainoastaan hienoista, upeista klassikkoelokuvista. Tällä kertaa puhumme agentista 007, eli James Bondista. Kuten ollaan puhuttu tässä. Pari muutakin kertaa. Kiitos. Morjesta, jätkät. Moro. Ei se mitään. Bondi on aina Bondi. Bondi on aina Bondi, kyllä. Joo. Ja tosiaan Roger Moore, kun alkoi olemaan jo vähän liian vanha ja kankea setämies, niin hänet päästettiin eläkkeelle Bondin roolista. Namusetämies. Ja seuraavaksi Bondiksi hyppäsi Timothy Dalton kyllä. Vuonna 1987 John Glennin elokuvassa 007 Vaaran vyöhykkeellä. Joo, vihdosta viimein Dalton suostui. Hän oli jo 20 vuotta vokoteltu rooliin, mutta nyt niin kuin Living Daylights. Joo, Living Daylights. Onks tää mitenkään Ian Flemingin kirjaan? Kyllä, itse asiassa se on, se perustuu novelliin Living Daylights, joka on tässä Octopussy and the Living Daylights -kokoelmassa. Ja siis tässä itse asiassa se kohtaus, jossa ne on siellä Bratislavassa, jossa tämä yksi hahmo niinku loikkaa ja sitten on se tarkka-ampuja siellä ikkunassa. Ja se on itse asiassa aika lailla kuten tässä novellissa. Tosin se novelli käsittää ainoastaan sen jutun ja se periaatteessa päättyy siihen, kun tässä se toinen agentti sanoo, että vittu sä ammuit tahallaan ohi. Mm. Tai tiedätkö, niin kuin, että sun piti tappaa se. Mm. Ja Bondi on sille. Se oppi tämän, niin kuin, se ei ollut oikea niin kuin palkkatappaja. Mm. Että se tuskin enää ikinä koskee aseeseen. Hän oppi läksynsä. Toi on niin kuin se novelli. Okay. Filmi alkaa Maltalla vai missä se on kuvattu? Se harjoituskohtaus. Eli siellä 00-agenteilla on se harjoitus. Eikö se ollut Gibraltarilla? Joo, anteeksi, joo, sekoitin. Niin siellä on se 007. No, tai 00 ja SAS vastakkain. Niin, niillä on semmoinen leikkimielinen, tai no siis harjoitusmielinen taistelukohtaus siellä. Piti olla vaan leikki. Sitten siellä onkin yksi agentti, joka tappaa oikeasti ne toisia, ja sitten Bondi saa sen nakeliin siinä sitten, ja sitten hyppää erään neidon laivan huvijahtiin sisällä ja ottaa sen puhelimen ja sanoo, että täällä selvästi tämä niinku petaa, nyt on uusi Bondi talossa, tiedätkö sä, että niinku, ja slick and smooth. Erittäin slick and smooth ja erittäin vaarallinen kyllä. Niin kuin tämä. Kyllä. Ja siis Timothy Dalton vetää kyllä erittäin hyvän Bond-roolin. Vetää. Kyllä. Kyllä. Vetää. Mutta Timothy Dalton, ennen kuin hän ländäsi tähän rooliin vihdosta viimein siis, niin Pierce Brosnan oli kuitenkin palkattu jo tätä elokuvaa tekemään. Okay. Hän nimittäin kuvasi tätä TV-sarjaa Remington Steelia, kyllä. Ja siinä oli vähän hässäkkää. It's like one mind. Mutta siinä oli vähän hässäkkää, että oli tosi epävarma, että lähteekö tämä leffa tuotantoon. Ja sitten tätä Remington Steelin uusinta, oliko se nyt vitoskausi sitten, niin ei ollut vielä päätetty, että niin kuin, palaako Brosnan tekemään sitä. Ja sitten ne yritti neuvotella, että pystyisikö tekemään sillä lailla, että niin kuin he pystyvät tekemään sen kauden Remington Steeliin ja sitten te voitte kuvata Brosnanin kanssa tämän leffan. Mutta sitten kun se pikkasen viivästyi se leffan tuotanto, niin ne kuitenkin sitten päätyi siihen, että Brosnan palaa tekemään sen. Ja sitä ei päästetty pois sopimuksesta. Joo, ja kyllä. Näin pois, sitä varmaan vitutti. Sitä varmaan vitutti, mutta Daltonia onnistui. Mutta sanotaan näin, että mun mielestä ehkä ihan hyvä juttu, vaikka mun mielestä Brosnan on, se on ihan hyvä Bondi. Se on hyvä Bondi. Mutta Dalton on mun mielestä parempi. Kyllä. Siis mun mielestä parempi, ja siis se, että tässä alkukohtauksessa just nimenomaan, kun näytetään se, että Bondi, se on nopea. Se on tämmöinen capable, niinku, siis pystyvä. Se on oikeasti nimenomaan vaarallinen agentti. Joo, se on fyysinen. Siis silleen, mä en voisi ikinä kuvitellakaan, että Moore tai Connery olisi tehnyt tällaista. Tämä on yö ja päivä. Nyt viimeistä viimein. Nyt tämä agentti on oikeasti, tiedätkö, semmoinen, niinku, se vaikuttaa semmoiselta, niinku, joka on koulutettu fyysisiin, vaarallisiin, kuolemanvaarallisiin tehtäviin. Joo. Aikaisemmin niinku etenkin Moore oli vähän semmoinen kankea äijä, joka vaan, tiedätkö, niinku, siis se on niinku korkeintaan koulutettu vittu pöytähommiin, mutta niinku, tämä on nyt on agenttitalossa. Tämä juoni on mun mielestä vähän sekava ollut aina. Siis mä en pysty sitä helposti selittämään. Idea on siinä, että on asekauppias Whittaker on siinä ja joo, siis kenraali Koskov aikoo loikata Neuvostoliitosta länteen. Ja sitten ja Bond
pestataan siihen tota, niin jeesaamaan tätä. Ja tässä niin kuin samalla, kun hän hyppää sitten länteen, niin se sitten kertoo huolestuttavia uutisia KGB-pomo Pushkinista, jota näyttelee muuten John Rhys Davies, joka on hieno näyttelijä. Ja pointti on siinä, että nyt pitää saada, niin, tiedätkö, Bond pitää saada tappamaan tämä tyyppi. Joo. Ja sitten tota, niin Koskov kaapataan takaisin, jolloin pyritään siihen, että nyt tämä niin kuin, tehdään sen, että tämä on vaarallista, nyt vittu pitää toimia. Mutta sitten tämä kaikki onkin kusetusta, ja todellisuudessa tämä Koskov tekee yhteistyötä Brad Whittaker-nimisen asekauppian kanssa. Ja niin, siis, for the money. Ja sitten kysymys on taas se joku Afganistanin heroiinikuljetus on kans sieltä, niin kuin, se tulee kans tähän sekaan. No joo, sekaan. Mutta se nyt on vaan niin semmoinen sivubisnes. Se, että ne haluaa tehdä niin kuin rahaa. Siis, tämä on vähän niin kuin mun mielestä, tämä filmin juoni on vähän niin kuin semmoinen convoluted. Se Afganistan mun mielestä tuntuu vähän niin kuin, se on ihan eri filmi niin kuin. Mm. Siis niin. Mä en tiedä, onko tämä otettu sen takia, että Rambokin oli Afganistanissa, otettu Afganistan mukaan tähän niin kuin. Hyvin mä en tiedä, mutta niin kuin, paitsi että Rambo tuli pari vuotta myöhemmin. Joo, mutta niin kuin, siis neukut oli Afganistanissa niin. Ollut pitkän aikaa jo. Niin, mä en oikein tiedä, mä en ole mikään suuri fani tälle filmille. Siis tää on ihan hyvä filmi ja mä tykkään Brosnanista, piti sanoa vaan. Siis tosta Daltonista. Niin kuin Daltonista mä tykkään tosi paljon. Tässä on paljon hyviä kohtauksia. Se on uskomaton se tappelu siellä lentokoneen siellä perässä, kun ne roikkuu niissä heroinin pussissa ja siellä. Joo, se on upea, Ja mä tykkään Joe Don Bakerista, minkä näyttelee tätä Whittakeria. Mä tykkään sen sitä asekokoelmasta, sitä pianoismallikokoelmasta, millä se leikkii siellä. Niin niin siellä on muutenkin mä tykkään sen, niin kuin siitä, sen tavasta niin kuin näytellä. Joo, siis se on semmoinen leikki. Se on semmoinen Siis sä voit kuvitella, mieti, jos sulla olisi Transformers. Niin, se on semmoinen ui. Joo, siis se on just semmoinen ui, nyt mä sain tämän aseen ja pitää hei Bond. Vittu maista tätä. Ampuu niinku. Se on vaan odottanut tilaisuutta, että koska joku hyökkää sen, se pääsee käyttämään kaikki nämä ansat. Se on pitänyt mun mielestä, kun se räjähtää se patsas ja kaatuu sen päälle, niin se on pitänyt huutaa sen. Mr. Bond! Mr. Bond! Mut joo, myönnettäköön siis, että tämän leffan juoni on vitun sekava. Mm. Tai tiedätkö, niin kuin siis silleen sekavampi ja monimutkaisempi kuin tämän täytyisi olla. Joo, ja God knows, niin kuin silloin kun mä näin tämän lapsena, siis tämä oli yksi mun suosikkibondeja ja on edelleenkin, mutta mä näin tämän ehkä eniten kertoa bondeista. Mä en ymmärtänyt tästä mitään, mutta tämä oli niin kuin menevä leffa. Mutta siis tässä tavallaan niin kuin koko ajan tapahtuu asioita, mutta tavallaan tässä niin kuin rytmitys pelaa sillä tavalla, että niin kuin vauhti korjaa virheet nimenomaan siis sillä tavalla, että okei, tässä tämä juoni ei ole välttämättä hirveän hyvä, mutta tässä tapahtuu tarpeeksi asioita, tai se vauhti on oikea, että katsoja ei jää miettimään, vaan nauttii niistä asioista, mutta samaan aikaan kuitenkin annetaan, on niitä suvantohetkiä, että tavallaan esimerkiksi just tämä, missä Pushkin ja niin kuin paljastuu, tai Bond ja Pushkin kohtaavat ja paljastuukin, että hei, ei tämä Pushkin itse asiassa olekaan niin kuin pahis ja näin. Tämmöisiä pieniä hetkiä, niin tavallaan, että on hyvin rytmitetty, eikä tunnu niin kuin semmoiselta niin kuin liian täyteen ahdetulta. Siis mun mielestä tää on ihan hyvä leffa. Tää on tosi solid. Ja tässä on niin kun, tullaan nyt siihen, että tässä oli John Barry mun mielestä vittu paras score ikinä ja paras soundtrack vittu ikinä mistään. No siis kyllä, tässä on tosi hyvä tunnari ja siis mä tykkään näistä score-musiikista kans kyllä. Niin ihan vitu hyvä. Ja tässä oli The Pretenders, jota oli niin kun kaksi biisiä tässä leffassa. Toinen niistä soi niin kun lopputekstit, kun lähtee rullaamaan. Sitä vitun hyvä biisi ja sitten tota, toinen niistä soi pitkin leffaa tää tota, Where Has Everybody Gone. Sitä teemaa käytetään aika paljon. Siis vitun hyvä, ja näiden toisen näistä käsittääkseni piti olla niin kuin Bond-tunnari, okay. Mutta sitten viime tingas ne halusi ahalta. Okay. No mutta siis se on hyvä Bond-tunnari. Ja Mariam Diabo, se on tässä, se näyttelee sitä. On kirjoittanut tänne Duran kaksi kertaa. Haista se paska. Niin vaan, ahahan se on. Se on se viulisti tai se mikä saattaa. Joo, kara. Sellisti. Joo. Joo. Ja niillähän on aika hyvä kemia mun mielestä. Niin kuin, ihan siinä hyvä. On hyviä semmoisia romanttisia kohtauksia kyllä pitkin leppaa. Ja siis niin kuin nythän oltiin siirtymässä 80-luvun loppuun ja Bondillahan ei voi olla, se on yksi avioinen sitten, että tässähän ei ole muita suhteita muistaakseni Bondilla. Joo, siis tässähän taas on se, siis ei se, että Bondin pitää olla yksi avioinen, paitsi eiköhän se pannu muuten sitä muijaa siinä heti alussa, kun se tippuu. Siellä laivalla, niin. No ei sitä kyllä, niin kuin, no, ei. No mutta eikö se ole vähän silleen, että vittu mä oon siellä puolen tunnin päästä tai sanotaan, tunni. Niin.
Niin. Sehän on niin, no jos se sanoo viinilasi kädessä naiselle, että Bond, James Bond, niin kyllä se sitä niin kuin 5 minuutin päästä vaikuttelee. Niin, kyllä. No. Nimenomaan, jos se on saanut käteensä viinilasi, niin se tarkoittaa sitä. Mutta siis se, että tota, niin, mutta tässä tämä ehkä heijastelee sitä, että kato, tähän aikaan HIV, AIDS, oli niin kuin, tiedätkö, kaikkien huulilla niin sanotusti. niin siis se että tavallaan, niin kuin, että Bondi ei enää voinutkaan olla semmoinen, niin. Että tiedätkö, se niin kuin, nakuuttaa jotenkin 4 naista per leffa vaan niin kuin, että piti puolittaa se, että no joo, pikkasen pitää puikottaa, mutta ei kuitenkaan. Jos niin multa kysytään, niin tommonen vitun moralisointi ihan paskaa, saatana, niin kuin, se on elokuva vittu. Niin. Okei, onko sun mielestä niin kuin ok, että sä meet ammuskeleen tuossa niin kuin 500 eri ihmistä, niin kuin, onko se niin kuin sitten ok? Mutta hei, siis... täytyy muistaa, että James Bondilla on lupa tappaa, sulla ei. Jaa ei, katsotaan tämän ohjelman kuvausten jälkeen. Sähän on tuomio jo Raulille. Joo, mä oon tappamassa teet kummankin. Ai mitä mä tein? No sä jotain sä vittuit. Sä et tykännyt duranista. No niin. Mä sanon jotain, että mä nukutan sut lopullisesti tai jotain. Mutta joo. Fine with me. No niin. Mutta siis tässä leffassa on hyviä ikimuistettavia kohtauksia. Esimerkiksi just nimenomaan tää tarkka ammunta kohtaus, missä on nimenomaan tää sellistinainen siellä. Ja itse asiassa hei, mun täytyy pointata, että se on ihan mielettömän siisti tää Walterin tota, niin, tarkkuuskivääri. Tosi futuristisen näköinen, millä Bondi ampuu siinä. Niin, täytyy olla kyllä. Se on mun mielestä filmin hauskin kohta on se, kun se yksi KGB-äijä kyttää sitä niiden kämppää ja sitten raitiovaunu menee sitä välistä ja sitten se on siellä puhelinkopissa. Sitten on pistänyt se sello. Se, mun mielestä se on tosi nokkela ja mä ainakin pienenä, mä oon, ja niin, on aika ovelasti tehty, että ne pisti vaan niinku takin sille sellokeissille. Tässä on muuten tosi niinku nästiä väkivaltaa. Siis mulla tulee, mä muistan ikuisesti aina sen keittiötappelun, missä ne vääntää siellä keittiössä ja heittää niinku kuumalla pannulla lyö päähän. Siis missä tämä niinku... Necros menee joo, sinne. Necros, kyllä. Itse asiassa, joka on Andreas Wisniewski, joka näytteli siis tota niin, Die Hardissa. Niin muuten onkin. No vittu mä ilettiin, että mistä niin. Tämä ei oli tuttu. Näin. Että älä katkaise niitä johtoja. Joo, siis se on tämän Carlin pikkuveli, jolla on se... Ho, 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 now I have a machine gun. Come on gun. Out, niin, Mr. Policeman. Niin, tota, tämä I kyseinen rumi. Mutta mun mielestä siis toi Necros on hyvä pahis. Niin siis on. Mä tykkään, joo, ihan mä tykkään kyllä tästä. Niin kuin... Mä tykkään siitä, kun se kuristaa niinä korvalla posteriaan. Joo, aina, se kuuntelee aina musiikkia. Niin. Vetää jollain maitoautolla. Niin, se on hyvä. Mutta that's it. Ei mulla oikein... No, mutta mä olin sanomassa, että hei, come on. Sello sillä niinku laukulla... laskeminen pakoon. Joo, se on hyvä, se on hyvä. Niin ja se huvipuisto kohtaus se on hyvä. Joo, missä on nämä ilmapallosysteemit. Joo, joo, tässä on paljon hyviä. Ja nimenomaan tämä, missä niin kuin puhuttiin tästä lentokoneesta roikkumisesta. Niin. Tässä on monta tosi hyvää kohtausta. Ja siis niin kuin, mä oon kirjoittanut tänne, että tämä on minimalistisempi, kovempi ja realistisempi. Ja tämä on vain ja ainoastaan hyvässä mielessä. Itse asiassa tämä on muuten semmoinen Bond kanssa, mikä on realistinen Bond. Että... Niin on. Itse asiassa mitä license to killkin on. Siis se, että tässä niin kuin oikeasti nyt ollaan jälleen kerran se, mitä teki erittäin salainen tavallaan, niin taas ollaan menty. Tosi musta tuntuu, että tämä oli varmaan, niin kuin, jos verrataan Istanbulissa, niin realistisin, niin kuin, tiedätkö? Siis siinä mielessä, että tässä ei ole mitään hirveä yveriä. Ei ole mitään ilmalaivoja tai mitään tämmöistä. Ainoa, näin, mikä mua häiritti, on nämä Goon pienet jutut, mitä se antaa. Se, niin kuin, nämä avaimen peräjuttuja ja tämmöiset. Mutta niin kuin, ne on anteeksi annettavissa. Ei mitään mahdottoman tuntusta kuitenkaan. Tuli vaan mieleen, että silloin kun mä pienenä kattelin, mä oon nähnyt tämän monta kertaa kanssa. Mä mietin, että vittu, on siisti huvipuisto. Vittu, kun pääsis käymään. Niin, joo, nyt se näyttää ihan vittu hauska. Niin, siis tosi hauskalta paikalta näyttää. Niinpä, että niin. Joo. Se oli paras kohta, mä kattelin sen takia. Se on ilmeisesti oikein huvipuisto jossain. Okay. Joo, mä veikkaan, että ne ei välttämättä ei rakentanut tätä. Rakentanut sitä, joo. Okay. Mutta siis, hyvä leffa. On hyvä. Onko? Ei mulla mitään ongelmaa. Ja mun on pakko sanoa, että tää on kyllä mun mielestä se parempi Daltonin Bondi. Mä oon eri mieltä. Kyllä License to Kill, niin se niin, on. Niin, koska sä oot väärässä. Niin. Joo, no mutta John Glenn kuitenkin sitten ohjasi tämän lupatappaa, license. Joka... Oi, vittu lupatappaa, niin vittu. Ja sitten niin kuin tässä niin, jälleen kerran. Vitun kovat heme, siis toi Gladys Knight. Mä en innostu tästä. Vähän hidas. Vähän semmoinen limudiskobiisi. Joo, mutta ei se, kun se nimenomaan se on se mahtipontisuus, mikä siitä hitaudessa niin kuin voitetaan. No joo, en mä nyt sano, se on perseestä, mutta niin kuin, ei mun nyt, siis
Kyllä niin kuin Living Daylights on vitusti parempi. On, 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 mutta niin. On tämäkin kova. Joo. License to kill. Tididi. Tyytti, olisi pitänyt olla tässä. Okay. Mutta siis okei, okay, mä en kyllä niinku... License to kill. Se on semmoinen, että sä tanssit hitaita niinku niin, yläasteen diskussiin. No mikä siinä on? Pääsee pukille aina kato. No, ja yläasteen diskussiin. Pääsitkö sä silloin pukille? Totta kai, kädellä. Not bloody likely. Lasketaan. Joo. Anyway, mutta siis se, että... Okei, tää leffahan alkaa siitä, että on vittu Felix Leiterin häät. Kyllä. Mutta samaan aikaan... Erittäin vauhdikas alkukohta. Joo, on myös tää Sanchezin pidätys. Vittu, siis niinku nyt on parannut. Nyt ehkä niinku ollaan top ykkös Bond-pahiksissa. No joo, mutta... Sanchez. Mitä vittua, te oot oikeesti sitä mieltä, että vittu Robert Davin Sanchez on kyllä. Vitun kova Sanchez. Nothing personal, it's business. Niin. It's business, business. Mä sanoin pienenä tätä business äijäksi, kun mä en muistanut tämän oikean nimen. Koska se hokee koko business. Siis onko se sun mielestä huono? Harkitse tarkoin nyt, mitä sä vastaat. Okei, okay. Joo. Because I've got license to kill. Okei, okay, mä sanon näin, että Robert Davi on vähän laimea pahis. Ja Robert Davi olisi ollut paljon parempi esimerkiksi apupahiksena. Perse reikästä. Joo. Te ette ole selkeästikään nähnyt niitä elokuvia. Tiedättekö te kuka on niin kuin Ernst Stravro? Stravro. Hei, ota sä Spectre ja niin kuin get the fuck out. Hei, ota sä vittu spedet naamalle ja vittu. Mä heitän Spectret sun naamalle. No niin. Mut okei, okay. No niin. Mutta siis sitten Sanchez pakenee. Kuvauspäivä alkaa aika Sanchez, pitkä. Joo, Sanchez pakenee. Ja hei, ottakaa, että tää on toisiksi viimeinen jakso. Niin, Sanchez pakenee ja sitten Leiter otetaan, Felix Leiter otetaan kiinni ja sitten lasketaan sinne Haiden. Joo, se on julma kohtaus. Joo, mutta sä menet asioiden edelle. Mun mielestä tää on niinku erittäin epärealistinen tää alkukohtaus, vaikkakin vauhdikas. Mm. Koska niinku, miten sattuukin, että no ne häät on siinä jo samoissa maisemissa, no hei, kun tää pakenee täältä sitten tää Robert Davin esittämä pahis. Ja sitten kun ne hyppää sieltä lentokoneesta, kun ne on viemässä sitä, no ensinnäkin se, että ne raahaa sitä toista lentokonetta sillä toisella lentokoneella siellä ilmassa, ja sinne hyppää laskuvarilla suoraan sen kirkon eteen, niin kuin just in time. Ja come on, hei. No, only. Siis, hei, mutta ehkä nimenomaan just tämä, että kun tässä mennään nyt, tietysti silleen niin kuin taas siihen niin kuin James Bondiin, missä... Niin, niin kuin, ja joo. Hei, nyt puhutaan alkuosarjasta, missä on ollut avaruusasema, missä niin kuin, tiedätkö, asuu 1000 ihmistä ja ne yrittää tuhota maapalloa. Tämä toi on nyt aika pientä. Niin joo, mutta ei se silti tee siitä yhtään niin kuin hyvää asiaa. No, joo, mutta niin mä tykkään sitä alkukohtauksia. That's it. No, Leiter tapetaan ja syötetään Haille. Ei se sitä tapeta vaan. Se vaan syötetään Haille. Niin. Itse, kun mä katsoin, he was mutilated by the shark. He disagreed what ate him, tai jotain tämmöistä. No, siis siinä muuten on vähän outo, siellä lopussa se Leiter, niin kuin, se niin kuin naureskelee iloisesti siellä sairaalasängyssä. Vaikka sen vaimo on raiskattu ja tapettu ja sen ilmeisesti annetaan ymmärtää, että Hai on syönyt siltä jalat irti. Ja joo, todennäköisesti siis se on pari päivää siellä sairaalassa ja se on nähdään kohta. Niin, se on ihan niin kuin, no problem. What fuck? No hei, comes with the territory, tiedätkö, niin kuin, tämmöisten salaisten agenttien täytyy niin kuin olla sille. Hei, jos get sun vaimo, jos sun vaimo tapetaan tai vittu multa lähtee raaja, niin tätä sattuu, mutta mä oon hengissä. Okay. Let's fucking drink. Mutta hei, nopeasti tästä juonasta vielä se, että niin kun, toihan niin kun, License to Kill revokataan 007:ltä, eli siis sehän piti ensin olla License Revoke, tämän leffan nimi piti olla se title, mutta sitten niin kun, noi filmin tuottajat arvioi, että niin kun, USA:ssa ei ymmärretä sanaa revoked, niin se oli sitten License to Kill vaan. No, Bond lähtee niin kun karku teille eli sitten. Eli siitä tulee Rogue Agent. Rogue Agent, ja sitten se soluttautuu tähän Sanchezin ympäristöön. Mä oon aina tykännyt tästä niin kun, joo, undercover. Joo, se veljelyjuttu on tosi kiva. Joo, tosi siis, niin jotenkin mua harmittaa siinä. Niin jos tämä olisi erilainen filmi, niin siitä tulisi semmoinen 007 Mist Scarface. Mieti, mikälainen dynamic duo niissä tulisi, tiedätkö sä, että se olisi niin kuin Tony Montana ja sillä olisi niin kuin James Bond apuna. Ja tässä on niin kuin, holy shit, vittu ne mallottaisi maailman. Tässä on, niin tässä on vähän samaa niin kuin semmoista meininkiä, mitä oli Man with the Golden Gun. Se on niin kuin mutual respect, tosin niin kuin sillä erotuksella, että niin kuin Robert Davin niin kuin hahmo ei tiedä. Niin, ei tiedä. Mua itse asiassa vähän harmittaa sen, kun se saa selville. Siis se Robert Davi, se on tosi petty. Oli tosi hyvä niin kuin buuki siihen asti. Voi vittu. Okei, mutta niin kuin, se soluttautuu Robert Daviin tähän huumejärjestöön. Ja se niin kuin, yrittää saada niin lietsoa sitä epäluottamusta hänen alaisiaan kohtaan. Ja siellä on tämä Crest, mitä näyttelee tuo, sanon tämä äijän nimi. Tämä, mikä Benicio, monen, del,
Ei, Benicio del Toro näyttelee Dario. Joo, Dario, se on muuten ensimmäinen leffa Benicio del Torolta on tämä. Crest on siis se äijä, mikä näyttelee monessakin leffassa. Se, kenen pää räjähtää. Ai niin se! Juu, okei, okay, niin. Joo, meni nimet. Kyllä pistetään painekammio ja sen pää räjähtää. Joo, se on hyvä kohta. Joo, se on muuten hyvä. Tämä muuten on ainoa R-rated Bond. Tai siis, tämä ei ole varsinaisesti R-rated Bond, niin kuin sitä oli leikattu USA:ssa ja UK:ssa niin kuin leikattu, mutta siis jos se tarkastuttaisiin, niin se olisi varmaan rated R kyllä. Joo, koska tässä on sen verran mukaan lukien se, että pää räjähtää ja myös se, kun se Benicio del Toro tippuu sinne huumesilppuriin, niin ne on aika julmia kohtauksia. Tai se, kun se Heller lävistyy siihen, teeksä, siihen trukin siihen. Joo, ja hairaatelema fiiliksiä. Joo, niin kyllä. Niin. Että tässä on rajuja kohtauksia. Tämä on selvästi niin kuin päivitetty tällainen niin kuin mätsään niin kuin esimerkiksi Lethal Weaponia tai Predatoria, Arnold Schwarzenegger-filmejä. Niin kuin. Joo, ja ampumiset oli niin kuin verisiä tässä ensimmäistä kertaa. I like it joo, a lot. Joo. Mutta siis mä kyllä itse sanoisin, että tässä on niin kuin, verrattuna edelliseen elokuvaan, niin tässä on suunta enemmän sinne, tiedätkö, Mooren ajan bondeihin. Siis sillä tavalla, siis, että on näitä Q Gadgetit taas, näyttelee isompaa roolia. Ja sitten tässä lopussa... Se base on se human base. Joo, ja sitten nimenomaan tämä rekka takajoni, sillä rekalla keulitaan. Ja, tiedätkö, siis tämmöisiä, niin kuin, että ei se voisi keulia sillä rekalla, niin on silleen, mitä vittua. Niin kuin, siis tiedätkö, tässä on niin kuin hölmöjä juttuja työnnetty. Mä en tykkää siitä, että Kuu on niin kuin kentällä. En mäkään tykkää. Se on ainoa niin kuin ikinä tykännyt siitä, että ei Kuu on, ei se, se on siis, liian siis, vanha äijä. Joo, ja siis niin kuin näissä aikaisemmissakin niin kuin Mooren bondeissa niin, on ollut niin kuin sitä, että et ihan missä tahansa bondi onkaan, niin ei kun hetkinen, vai onko se tässä? Missä oli se, kun ne on jossain, on se laiva, mikä on kyljellään. Se on tuossa, siis Man with the Golden Gunissa. Ai se on, niin, se on siellä asti jo. Joo. Mutta siis se, että Mooren bondessa kyllä ja näin, niin siis on silleen, että minne tahansa bondi menee, niin sieltä aina löytyy joku MI6, niin, salainen base tukikohta, missä sattuu olemaan Q:n testi range, missä testataan niitä uusimpia laitteita, ja sitten siellä se antaa niin kuin aina Bondille näitä jutut. Niin kuin, että eikö näitä juttuja testattaisi ennemmin, vaikka vittu siellä Englannissa? Niin. Ja näin, niin kuin siis mun täytyy sanoa, mä en ole ikinä tykännyt näistä Goo-kohtauksista, vaikka monet pitää niitä niin kuin filmin kohokohtauksia. Mä tykkäsin pienenä, koska ne oli semmosia pikkupoikiin siis vetoviin. Joo. Ne on leluja. Niin, leluja. Niin. Mutta niin kuin, leluja. Mun mielestä se aina se on vähän niin kuin tulee vähän mieleen, että se on pakollinen Goo-kohtaus. Filmeissä, mihin se ei sovi. Vähän niin kuin tuossa justiin niin kuin... Tässä, License to Kill. Se ei todellakaan sovi tähän. Ei. Ja siis mitä vittua Goo oikeasti? Miten se pääsee ilman lupaa näiden kaikkien aseitten kanssa? Miten se menee esimerkiksi lentokoneeseen? Eikö se käy niin kuin... Ja se on sitä patti lomalla. Niin kuin sillä ei ole niin kuin mitään niin apuja. Se on silti niin saanut pöllittyä nämä kaikki. Mutta siis... Tämä filmi ei tarvitsisi, Goota ei tarvitsisi olla ollenkaan tässä filmissä. Mä oon sitä mieltä. Niin mutta yksi parhaita puolia tästä leffasta täytyy vielä mainita, niin Michael Caymanin hyvät musiikit, kyllä. Koska nyt John Barry oli sitten lyönyt hanskat tiskiin. Tämä on niin sanottu, että tämä on License to Kill, niin tämä on Lethal Weapon Bond. Tässä on sama musiikin tekijän Bond ja sitten tässä on vielä tämmöinen nostettu väkivaltaisuus. Ja siis niin kuin, siis, mutta tämä kuulostaa niin kuin... Sen ajan toimintaleffoilta, ja tämä myöskin blendautuu kaikilla muillakin aloilla. Niin mutta siis mä reittaan tämän Bondin aika korkealle. Kyllä. Että siis, tämä kyllä saattaa tämä olla jopa, niin kuin, tämä on taistelu aina niin kuin rakastettu. Niin, kanssa, niin kyllä, mä sanon sitä, että niin kuin erittäin salaisen jälkeen tämä on 80-luvun paras Bond. Kyllä. Aamen. Missä vittuun pyörittelee sitä naamaa? Te voitte olla sitä mieltä, mä en. Mutta siis... Mun mielestä tässä on niin kuin monia asioita, jotka tiputtaa tämän esimerkiksi niin kuin edellistä elokuvaa, siis Vaaran vyöhykkeelle. No on tämä nyt parempi kuin se. Ei ole, ei no, okei, se on vaan sun mielipide. No niin, ja se on oikea mielipide, koska se on totuus elokuvasta. Haista vittu. Joo, okay. Mutta Timothy Dalton teki kaksi Bondia, sen piti tehdä vielä kolmas, eli Golden Eye, mutta sitten... Se jostain syystä tuotanto joutui ongelmiin. Se viimeisti jostain syystä, mä en muista mikä se oli. Tässä, että... oli jotain, tässä ei ollut niitä oikeuskiistoja enää, mutta tässä oli jotain niin kuin, mun mielestä konkurssiuhkaa tai jotain. Joo ja siis näin, että... tämä ei ollut ilmeisesti, nämä kumpikaan Daltonin bondi ei ollut mikään toivottu kassamme menestys. Ei kaiketi, mutta niin kuin, ei voi puhua, että ne olisi floppeja ollut, mutta niin kuin, ei, välttämättä ei ollut kauhean tyytyväisiä tähän, että näin.
Ja sitten sen takia ne kokeili tätä väkivaltaisuushommaakin, että saako ne sillä lailla katsojia vedetty, mutta ei sekään toiminut oikein. Kai ne on varmaan ne on ottanut vaan aika lisää, että oikein mietitään he vähän aikaa. Että Dalton se ilmoitti vuonna 1994, että hän ei enää palaa siihen rooliin, että kun se oli umpeutunut se sen sopimusaikana. Joo. Mutta siis tässähän on varmaan pisin tauko Bondeissa. On, kyllä. 6 vuotta. 6 vuotta, se on aika paljon Bond-mittakaavalla, kyllä. No ajattelee silleen, että 60 vuotta, niin se on 10%. Leffoja kuitenkin on tullut 24. Niin. Mutta mennään sitten Pierce Brosnan. No niin, Brosnan sai vihdosta viimein roolin. 95. Martin Campbell ohjasi elokuvan Golden Eye. Ja Pierce Brosnanista tosiaan tuli nyt agentti 007. Ja mun täytyy heti tähän alkuun sanoa se, että tämä alkukohtaus 007 ja 006 on tehtävällä Venäjällä Arkangelissa. Siis jumalauta, se on hieno kohtaus. On, siis oikeesti niinku tää niinku tota niin, niin kun ne tulee sieltä patoa alas ja se on hyvin tehty. Siis se uskomaton stuntti se. Jälle, niin siis mun mielestä tää on nyt olla niinku vaaravyöhykkeen, tiedätkö, niinku sama meininki kuin vaaravyöhykkeen alkukohtauksessa, mutta vaan paremmin tehtynä, päivitettynä 90-luvulle ja on silleen niinku, että holy shit, nyt on niinku agenttimeininkiä ja siis se, että mitä vaaravyöhykkeessä oli vähän semmoista niinku lennokasta Bond-meininkiä, niin tässä taas se on, niin kuin, tämä vaikuttaa. Nyt ollaan mennyt niin kuin realistisempaan suuntaan, siis silleen I like it a lot. Ja se vähän ehkä pistää silmää, että tämä on muuten moderni toimintaelokuva, siis semmoinen 90-luvun toimintaelokuva, mutta ehkä nämä vähän nämä pienoismallit, mitä siinä on, ne vähän ehkä pistää särähtää. Joo, että ne on vähän sellaisia 80-luvun näköisiä. Siis ei, mä tykkään pienesmallieffekteistä näin, mutta niinku joo, mutta se kun muuten on niinku CGI-tekniikkaa niin, ja tälleen se, näin. Niin. Se on vähän sitä murrosvaihetta kyllä. Ja mä pitäisin kyllä niinku koko Brosnanin Bond-uraa, niin se on, Bond on tässä kohtaa murroksessa. Sehän kuppibrokkoli alkaa olla ihan vanha. Siis oliko se enää tätä GoldenEyetakaan ollut tuottamassa? En tiedä. Mutta jos oli, niin se oli tosi vanha. Siis sehän, mutta siis ainakin tämän jälkeen se kuoli. Että tämä jäi mun mielestä sen viimeiseksi. Että se oli vielä elossa ja näki tämän Bondin. Joo. Ja sitten siinä mun mielestä niin kuin koko tämä Brosnanin ura, se hakee sitä. Bond hakee vähän sitä niin kuin uutta muotoonsa. Ja myös ajat muuttuvat, tiedätkö sä? Että Bondin on muututtava, mutta sitä haetaan tämä uudet tuottajat. Eli tämä Barbara Broccoli, mikä on siis kuppibrokkolin tytär, ja se Michael Wilson, mikä on sen poikapuoli, niin nehän otti tämän kokonaan haltuunsa sitten tässä kohtaa. Ja mun mielestä nämä on huonoimmat Bondit kyllä. Niin kuin. Kyllä, siis Brosnanin Bondit on vaan niin kuin toinen toistaan kyllä, huonompia. No kyllä. Siis ainakin siis tämän jälkeen. Mä tykkäsin GoldenEyesta kyllä tosi paljon. No mä kattelin tänne uudestaan. Ihan kai se nyt kattoo, mutta niin kuin kai se nyt kattoo, mutta niin kuin siis kyllä mun täytyy sanoa, että mikä kyllä tahansa 80-luvun Bondi on parempi kuin Bond. Ei. Kyllä mun mielestä on paljon parempi kuin vaikka vittu Octopus. Ei on. Joo, kyllä. Ei joo. Mutta tota, siis tässä on tämä jatko Bond-teemojen loistokasta putkea. No, en tässä on siitä yksi parhaita. Siis Tina Turner, GoldenEye. Kyllä. Vittu, yksi helvetin kovimmista biiseistä. Tämä oli Monon kirjoittama. Siis tämä on Bond-tunnari. Tämä on niinku tämmöinen Bond-tunnarin pitää olla. Kyllä. Siis, tämä oli Monon kirjoittama. Mun mielestä niin kuin on syytä ehkä niin kuin nostaa esille, että joo, Bonolla oli hyvä vuosi, koska sehän myös teki sitten U2:n kanssa tuon Batman Foreverin samana vuonna ne biisi. Niin. Miten vitu se Bono liittyy tähän? Se oli no, se on kirjoittanut sen biisi. Okei, mä en tiennyt. Eikö vittu mä sanoin just äsken, satana! Niin. Ei, mä you son of a bitch! Ei, kun mä mietin, että minkälaisen laulun mä keksin Raulis Ässistä. No niin, työnnä. Mutta joo, tässähän tota, no, niin me unohdettiin mainita, että tosiaan toi Bernard Lee silloin, kun hän kuoli, niin jäi pois tietysti tosta M-roolista luonnollisesti kuolemansa vuoksi. Ja M-hän pysytteli poissa nytten nää. Kyllä M oli, mutta siis tätä näytteli siis toi, kukas toi oli toi? Niin joo, siellä oli muuten se uusi M. Mä taisin no just tää, joka antoi tota koska Judy Dench tuli. Judy Dench tuli nimenomaan niin kuin GoldenEyes. Joo, kyllä. Siis, kun mä rupesin miettimään, kun te aloitte puhua jostain muusta, mutta siis Judy Dench hän on siinä kyllä, uusi. Joo, kyllä. Mutta Bernard Leen jälkeen siis parissa Bondissa niin, muutamassa Bondissa oli tää toinen. Mutta anyway, mutta Judy Dench M-nä, siis Judy Dench on vittu paras M. Hands down. Kyllä. Siis ei vittu mitään niin vajaa, tiedätkö? Siis se on silleen, että kun aikaisemmissa Bondeissa M on ollut vähän silleen, no niin James, so. Judy Dench taas on silleen, että nyt vittu oikeesti, tiedätkö? Nyt niin, sä meet hakkaan ne. Ei, niin joo, ja sit se on myös silleen, niin kuin, siis se on tiukka täti. Se on tietysti niin kuin silleen, sä oot kussut nyt omat asiat,
nyt vittu turpa kiinni, älä enää selittele, vaan niinku vittu kotiarresti. Se on mutsi. Se on niin, mutsi. Se on helvetin hyvä. Judi Dench on hyvä. Joo, siis mulla ei mitään huonoa sanottavaa siitä kyllä. Pierce Brosnan Bondina. Mun mielestä se on niinku ulkonäöllisesti, se on James Bond. Joo. Se on hyvä näyttelijä, mutta siinä on jotain pientä. No ensinnäkin tämä puhetyölikönä kautta. Mutta ehkä mä olisin toivonut tietyllä tavalla niinku kovuutta lisää siihen. Mitä Timothy Daltonissa oli jotain särmää, mitä Brosnanilta puuttui. Se yritti tehdä tässä kyllä niinku vähän Daltonia, mutta se ei sovi sen jotenkin sen habitukseen. Siis ainoa, siis mun mielestä se on hyvä Bondi ja mun mielestä oikeastaan ei ole huonoa Bondia ollutkaan, paitsi toi. Roger Moore. Ei vaan, lasempi. Kaikissa on omat hyvät puolensa. No en mä sano, että huonoja puolia on, mutta niin kuin... Niin, jatketaan vaan. Mutta jos puhutaan tästä leffasta. Joo, puhutaan vaan. Niin siinä alkukohtauksessa salainen agentti 006 kuolee. Vai kuoleeko? Niin, mutta häntä, niin, häntä näyttelee Sean Bean. Eli voisi olettaa, että hän kuolee. Niin. Kyllä, mutta hän niin kuin kuolee ja sitten hypätään 9 vuotta eteenpäin. Ja sitten niin kuin 007 tekee 007 juttuja ja luulee, että hänen kaverinsa on kuollut, mutta sitä alkaakin tapahtumaan. Ja ensimmäinen juttu tässä taisi olla se, että se Tiger-kopteri, johonka EMP, niin kuin elektromagneettinen pulssi ei tehoa. Vaikuta. Ja siis GoldenEyehän on tää tämmönen... Siinä on varmaan käytetty Max Zorinin niitä. Niin, siis se on varmasti ollut ideoimassa. Se on ollut se niinku projekti, minkä se on niinku, teksää, niinku jättänyt perinnöksi sitten tänne. Ne on sotasaalina saanut tänne niinku Max Zorinin. No mutta siis GoldenEye on satelliitti, mikä pystyy luomaan tän EMP. Se on myös Ian Flamingin asunto. Joo. No niin, mutta ne onkin juu. Mutta anyways, mä en tajua, että mihin tätä niinku tarvitaan tähän. Siis niin kun sä saat EMP-pulssin kyllä, kun sä räjäytät tämän niin kun ydinaseen ilmakehästä. Mm. Että niin kun, what's the point? No anyway, semmoinen nyt kuitenkin on rakennettu ja sitten nehän kaappaa sen helikopterit ja ne voi lavastaa sen, että se on niin kun joku hyökkäys, joku tämmöinen. Ja oikeastaan, no sitten tässä oli tämä Xenia Onatopp, mikä on, toi näyttelee hyvin tämä ruotsalainen. Famke Janssen. Mä en aina tykän. Tanskalainen. Tanskalainen? Joo. Eikö sulla, mä olen, se on ruotsalainen. Hollantilainen. Mä oon, se on ollut ruottalainen. Eikö se ole tanskalainen? Eikö se ruottalainen? Ei. Hollantilainen. Tanskalainen. Hollantilainen. Ruottalainen. En mä tiedä. Vittu, laitetaan tähän nyt teksti, että mikä se on. Joo, se ei ole mistään näistä maista kotoisin. Pistä muuten kanssa teksti siihen, kun se, että kuka näyttelee Indiana Jonesa. Mä teksti homo tohon noin. No niin. Okei, Famke Janssen. Siis mun mielestä se on hieno. Se on hieno naistappaja kyllä siinä. Kyllä. Se kuristaa säärillään. Ja siis mun mielestä Famke Janssen osaa näytellä tämmöistä seksikässä psykopaattia kyllä niinku tosi. Hyvä, nauttii väkivallasta. Kyllä, joo. Siinä on kyllä hieno taistelu kemia siis Brosnanin kanssa. Joo, mä tykkään, että se niinku saa orkut, kun se tappaa niinku näijän reisille. se on jotenkin over the top. Joo, niin on. Ja se on mun mielestä ehkä se myös, mikä niinku tässä leffassa on silleen niinku, että hei vittu, tää on nyt niinku James Bondia. Plus tietenkin tämä lopun satelliittisysteemit, joka siis satelliitti on piilotettu sinne järveen ja kaikki nämä jutut, niin joo, siis niin kuin överiä James Bondia. Mutta mun mielestä tämä on kivaa. Derek Meddings on se äijä, mikä on ollut alusta asti melkein mukana tekemässä näitä pienoismallia visuaalisia efektejä. Niin kuin, Derek Meddings. No niin, ei ja sekin, siitäkin aika jätti sitten jossain kohtaa Brosnan uralla sitten Brosnanin Bond-kaudella. Mutta anyway, niin sitten ehkä yksi hieno, siis tässä niin kuin ehdottomasti mun mielestä filmin paras kohtaus, tämä panssarivaunu takaa jo Pietarissa. Joo, se on ja hyvä. Mä veikkaan, että se oli hyvin lyhyt aika historiassa, kun päästiin kuvaamaan Punaiselle torille ja Pietariin. Mä oon aivan varma, että tätä ei voisi ikinä enää toistaa. Niin kun, siis, niin kun, nyt kun sä meet Pietariin kysyt, että hei, me ajetaan panssarivaunua, me edetään pari taloa tästä, niin juu. No eihän ne oikeasti tuhonnut siellä mitään. No ei, mutta niin kuin siis näin isoja kuvauksia, länsimainen kuvaus, ei varmaan pääsisi enää. Mutta siis se älämölöhän tuli vasta jälkikäteen, silloin kun niin kuin tätä valmista leffaa näytettiin Venäjällä, niin silloinhan niin kuin tyhmä venäläinen yleisö jostain syystä ei tajunnut, että kyseessä on fiktio. Ja ne oli silloin, että mitä vittua, te olette tuhonnut puoli Pietaria tähän leffaan. Minkä kattoo, kun siellä on ihan kaikki kunnossa. Se ei ole kauhean ehkä realistinen kohtaus. Siis siinä mielessä, että mieti, missä tahansa suurkaupungissa ajaisit panssarivaunulla niin,
että niinku menet taloista läpi, niin sitten Bond vaan niinku kurvaa siihen tälläin, niinku katselet, että ne menee tuonne junaan. Sillä ei yhtään hiittiä siihen. Niinku, ketään ei ilmeisesti kiinnosta tämmöinen mies, joka ajelee panssarivaunulla. No ei tietenkään. Kukaan ei kiinnitä ilmeisesti siihen mitään huomioon. Se pystyy jatkamaan sitä matkaa ja menee sinne sitten sinne. Se tulee sen sillan eteen, niin kuin missä on, okei, okay, joo. Mm. No, mutta se oli semmoinen chase ja näin. No. Mutta täällä Venäjällä, niin siellähän myös tavataan tämä Jack Wade, jota näyttelee jälleen kerran Joe Don Baker, eli joka oli parille Whittakeria näytteli sen. Kyllä, se on se ja tämä on mun mielestä jotenkin erikoinen tapa, että niinku, eikö ne oikeasti ole, eikö niillä ole niinku valikoimaa, tiedätkö niinku näytteet? Ei, jos on tuttuja, tiedätkö, että niinku, voiko mä tulla taas vetämään? Niin, se voi olla, että se on joku tuottaja. Niin. Siis mä ymmärrän, kun me tehdään keskenään filmiä, niin otetaan karo tähän, että, mutta come on, te teette niinku maailman isointa leffa franchise, niin kai teillä niinku jonoksi asti on niinku suuria näyttelijöitä siinä. Come on, päänäyttelijä vaihtuu, niin who cares? No joo. Mutta niin ei ole väliä, kun päänäyttelijä vaihtuu, niin siellä on samoja näyttelijöitä. Niin, siis kaikki on kuitenkin nollattu aina sitten. Mutta täällä on myös siis tämä ex-KGB-agentti, jota näyttelee Robbie Coltrane. Eikö tässä ole Jack Kukaria jossain roolissa? En mä. Eikö se ollut joku kyttä siellä Venäjällä? Kuka? Jack Kukaria siis. Kuka se on? Siis toi, mikä on Leonissa se pahis äijä, se ranskalainen äijä. Mikä on Bad Boys se pahis äijä. No vittu ohi. No niin. Okei. Jatka nyt juttua. No vittu, vaikea jatkaa, mut okei, no niin, sit paljastui, että 006 onkin elossa ja sitten mennään vähän tappokähyämään sinne. Loppukähyämään vähän sinne Kuubaan. Aikeena tappaa. Mennään sinne Kuubaan. Siis, en mä tiedä, mun mielestä se idea, että 00 agentti on pahis, on hyvä. Mä tykkään tästä ideasta ja se oli tavallaan, siis ihan ok tehty niin kuin tässä. Mä olisin ehkä toivonut enemmän niin kuin sitä, että sitä olisi niin kuin hänen tietouttaan käytetty paremmin, kuten Skyfallissa tehdään. Mennään siihen myöhemmin, mutta niin kuin, joo, ihan ok. Ja tässä on hyviä kohtauksia, mutta tämä kokonaisuus, siinä on jotain, tiedätkö, semmoista, niin kuin, että tässä ehkä on nimenomaan silleen, että asioita tapahtuu ja ei oikein, niin kuin, siis siinä ei ole niin kuin hirveästi logiikkaa tai selitellään vaan. Mä en ole ikinä kauheasti innostunut tästä Bondista. Mä oon nähnyt tämän elokuvissa. Tämä on varmaan ensimmäinen Bondi, mitä mä kävin katsoa elokuvissa, koska nämä aikaisemmat, mä oon ollut vähän liian nuori. Mä en muista silloinkaan, että mä olisin ollut kauhean ihastunut tähän. Ja nyt kun mä katson, niin no joo, kyllä se tässä menee, mutta niin kuin selkeästi Octopussi on parempi elokuva, kyllä helposti. No ei se nyt kyllä ole. Vittu, se on vittu, stadan mulla. Vedä toi kissa päähäsi. Mutta hei, jos sä haluat niin kuin oikeasti jutella huonosta elokuvasta, niin seuraavasta jatko-osasta voidaan kyllä nyt puhua. Päästään kyllä. Siis, no niin, sitten. Huominen ei koskaan kuole. Kyllä. Nyt puhutaan. Kyllä se kuolee tämän leppon siis, myötä. Nyt. Tämä on oikeasti, tämä on huonoin Bondi. Tämä on oikeasti paska elokuva. Ja mä ei ole huonoin Bondi, mutta tämä on huono Bondi. Mä en ymmärrä, koska niin kuin Roger Spottiswood, joka ohjaa, niin se on tehnyt kyllä mun mielestä niin kuin erittäin viihdyttäviä elokuvia. No mä osaan nimetä yhden, Terror Train, ja se on vitusti parempi kyllä. Terror Train on hyvä tarkoituksena tappaa, ja vittu Arskan Sixth Day. Paljon parempi. Paljon parempi. No on se parempi, mutta se on kyllä paska. Mut joo, okei. Okay. Siis tässä leffassa idea on siis se, että täällä on Jonathan Pricen näyttelemä Elliot Carver, joka on mediamoguli. Ja se on niin kuin mediamoguli, joka haluaa myös niin kuin hallita maailmaa tällä hänen mediaimperiuminsa kautta. Ja niin kuin hän järjestää järkyttäviä niin kuin tragedioita, ja nimenomaan, jotta hän voi uutisoida näistä ja tällä tavalla. Niin kuin. Ja nyt se on seonnut lopullisesti. Nyt se haluaa tehdä elät vain kahdesti -systeemit. Joo, siis tai se yrittää niin kuin lietsoa sotaa UK ja Kiinan välillä. Tai sanotaan NATO ja Kiinan välillä. Siis tällä niin kuin monimutkaisella suunnitelmalla ne kaappaa sen, tai siis upottaa sen aluksen ja sitten se on, siirretään sitä, että se on niin kuin ampunut ohjuksia jostain. Ja sitten siellä on se. Sillä siis on semmoinen torpedo, mikä syö. Laivaa syövä torpedo. Siis mua huvitti se kohtaus, että se ohjaa joystickillä, meipä sinne toiselle kannelle. Ilmeisesti se niinku, vähän niin kuin langolieri, se syö sitä laivaa. Niinku, joo, siis. Millä se liikkuu siellä? En tiedä, miten tämä on teknisesti. Siis tämä on selvästi science fiction laite, tämä
Pora. Meille aina näytetään semmoinen nopea flashback, kun se porautuu seinän läpi, me ei koskaan tiedetä, että miten se sitten niin menee. Se on Screamersista, niin kato samoja laitteita. Miksi se vaan voi tavallisella torpedolla ampua sitä? No, se haluaa pelotella. Joo, anyway. Siis vittu. Tää niinku, siis mä en tiedä, että yrittääks tää leffa, tiedätkö, niinkun, onks tässä tarkoituksena olla jonkunnäköistä, tiedätkö, mediakritiikkiä, tai itse asiassa kritiikkiä mediaa kohtaan ja sille, että ihmiset haluaa, tiedätkö, niinku, lukee mitä hirveämpiä juttuja, ja uutiset tavallaan herkuttelee sillä, tai media herkuttelee sillä, että mitä traagisempia juttuja me nyt niinku kirjoitetaan ja näytetään, niin sitä enemmän me saadaan katsojia ja näin. Yrittääks tää nyt kritisoida sitä, jos yrittää, niin... Niin onko se ollut, niinku, onko tuo aihe ollut tapetilla jotenkin ysärillä vai? Niinku? Ainakin siis niinku Kiina ja Kauko-Itä on ollut tapetilla, koska siinä 97 tapahtui tämä vallanvaihdos silloin niin, totta, itse asiassa Hongkong siirtyi Briteiltä niin. Kiinalle kyllä. Ja tänään, myöskin, että niinku länsimaissa oli tosi suosituksi tullut nämä aasialaiset toiminta-elokuvat. Ja sitten me saatiin Michelle Yeoh. Michelle Yeoh on tässä leffassa. Ja mun täytyy sanoa, että hän on ehkä huonoin Bond-tyttö kyllä niinku ever. Niillä ei minkäännäköistä kemiaa. Missään vaiheessa, ja Michelle Yeoh, varmaan tämä on ensimmäinen sen länkkärifilmi, se on hyvin epävarma näyttelijä. Siis se puhuu englantia. Mä en usko, että se välttämättä edes osasi puhua englantia. Se on vaan niin kuin, tiedätkö sä, se kuuntelee lauseen ja sitten se toistaa sen. Mä voin olla väärässä, mutta siis mä en saa minkäännäköistä riidiä näiden kemiaa. Mutta eihän siinä edes välttämättä ole niin kuin sellaista romanttista suhdetta, mutta niin kuin... Mun mielestä Terry Hatcherin olisi pitänyt olla Bond-tyttö niin kuin tässä elokuvassa. No, onhan se vähän aikaa. No on se vähän aikaa, joo, mutta ne olisi niin kuin... Mutta siis pointti on se, että tässä filmissä mikään ei toimi. Elliot Carver on hands down huonoin Bond-pahis. Niin kuin. Siis tämä Jonathan Pryce, mikä on muuten ihan ok näyttelijä, mutta se on tosi miscast tässä. Ja vittu se, siis se on hän tietää, että hän on Bond-elokuvassa, joka ei tarvitse ottaa itseään vakavasti. Se on todella yliteatraalinen ja tällainen. Siis mulla menee oikein kylmän väreitä, kun se, että that's karate shit tai jotain se. Pathetic. Joo, ei siis vittu. Mulla oikein menee kylmän väreitä ja huonolla tavalla. Siis se on niin huonosti deliberate line, niin se on niin huono ja siis se ei kuulu Bond-elokuvaa. Tässä filmissä ei vaan kuulu. Tää yksi toimintakohtaus, minkä mä muistan, on se helikopteri, kun se rullaa siellä kadulla, mutta se on muuten aika rohkea helikopteripilottis. Se niinku ajaa sillain tällain murskaten kaiken sieltä tieltään. Koitapa tuota oikeassa elämässä. Mä veikkaan, että se aerodynamiikka ei ehkä niinku taivu tämmöiseen, mutta siis se on niin kuin, vittu se on paskakohtaus. Mutta tässä on kyllä hyviä pieniä juttuja mainitsemisen arvoisia. No tämä prätkä takaa jo, missä ne on niin kuin... Selitin sitä. Ai siitä kun sä puhut. Niin, siis kun helikopteri menee siellä. Niin, mutta sä et maininnut sitä prätkää. Niin, että ne on käsiraudoilla kiinni toisistaan. Koska se oli niin kuin... Siis mun mielestä se on hyvä idea ja se on ihan ok, mutta musta tuntuu, että siitäkin tämäkin olisi voitu tehdä niin kuin paremmin. Ja siis itse asiassa Michelle Yeohsta täytyy sanoa se, että mun mielestä kun Michelle Yeoh pääsee yksin tappelemaan niitä paiksia vastaan, se toimii. Mä en missään vaiheessa halua kritisoida. Hän osaa kyllä martial arts hommat. Ne on hyviä kohtauksia, yksi kohta. Niin. Muuten se ammuskelee. Niin. Eli tässä leffassa on yksi hyvä kohtaus. Okei. Mutta okei, siis oliko sulla muita, mitä sä halusit ottaa esille? No ei oikeastaan muuta kuin... Kaksi seuraavaa leffaa ihan paskoja. mutta okei, tässä kyseisessä elokuvassa siis huominen ei koskaan kuole, kuullaan tämä Sheryl Crown, Tomorrow Never Dies. Ooh, yes. Mä tykkään myös. Siis se on hyvä biisi. Se on ihan ok. Se on hyvä biisi. Se on ihan ok. Se on niin kuin, sanotaan, että tähän asti viimeinen hyvä Bond-biisi. Mä kyllä sanoisin, että seuraava elokuva, eli Kun maailma ei riitä, niin Garbagein biisi. The World Is Not Enough on parempi kuin tämä Sheryl Crow. Se on hyvä biisi. Mä parempi. Kyllä mä tykkään siis siitä. Mä tykkäsin, tässä tuotiin taas niin kuin, tiedätkö, semmoinen orkestraalinen, niin kuin, semmoinen mahtailu. Siis mä tykkäsin. Mä tykkään, siis I'm a sucker for niin kuin, Shirley Mansonin ääneen. Mä tykkään tosi paljon. Niin kuin, että ehkä tässäkin on omansa, mutta se mun mielestä tämä on hieno Bond-tunnari. Your ass is not enough, but Rauli's ass is very enough. Giant. Giant enough and stinky. Yep. Joo, mutta tota niin. No niin. Okei, kun maailma ei riitä. Tässähän ideana on siis se, että tota niin on tää Robert Carlylein
Vittu Renard, entinen, onko tämäkin vittu entinen KGB-agentti, jota on ammuttu päähän. Joo, ja sillä on luoti päässä. Luoti päässä, joka menee koko ajan pikkuhiljaa enemmän niin kuin kohti niin kuin aivojen keskipistettä. Ja se tulee hullumaksi. Niin, mutta hän kuolee sitten. Siis ihan kuin aivoissa olisi, että se joku keskipiste, niin, joka, niin kuin, että kun sinne se pääsee, niin aivot lamaantuu. Joo, ja mitä lähemmäs se menee, niin sitä niin kuin hullummaksi tulee, tiedätkö, ja se saa jotain supervoimia. Mutta niin, sitten se tulee hullummaksi ja koko ajan sen niin kuin kipuaisti esimerkiksi niin kuin koko ajan heikkenee. Hän ei enää tunne kipua tai mitään tämmöistä näin. Niin hyvin bondmainen juttu, mutta vittu kun sitä on yritetty selittää jotenkin. Joo, miksi se pitää selittää? Niin. Siis mun täytyy sanoa, että siis niin kuin Mä en muista, siis mä oon nähnyt tän useita kertoja, mä en ikinä muista tästä mitään. Tää on niin keskinkertainen. Mutta mitä tässä on hyvää, on vittu se alkukohtaus. Siis se missä niin, Bond vie niitä rahoja. Ja se hyppää sieltä niin kuin Se voisi helposti loppua siihen räjähdykseen, mutta ei vittu, siitähän se vasta alkaa. Joo, niin siis niin kuin musta tuntuu, että ne on käyttänyt kaikki paukut siihen alkukohtaukseen. Tiedätkö? Siis se on tehty viimeisen päälle. Se on ehkä paras Bond avauskohtaus kyllä niin kuin. Se on huikea chase siinä. Kyllä. Paitsi itse asiassa mun on kyllä pakko sanoa, että mä en ihan hirveästi tykännyt siitä takaa-ajoista James Joella, mut se, mitä tapahtuu ennen sitä, on helvetin komeeta, helvetin hyvä meininki. Okei. Miten se tapahtuu ennen sitä? No siis se, kun se on siellä hakemassa niitä rahoja, siellä, onko se Zürichissä vai missä? Niin, sitten se tulee, se tuo sen mukanaan se niin kuin jotenkin se... Se on silleen, okei, tää on hienoa agenttitoimintaa, tiedätkö, niin kuin mihin pulaan James Bond voi joutua ja miten hän selviytyy siitä ja se hyppää sieltä parvekkeelta alas, kun sillä on se. Mutta se on varmaan myöskin pisin miniseikka. Se taitaa olla jo. Mutta niinku, siis se on oikeastaan, jos haluaa katsoa, niin katso se vaan ja sitten. Niin, ja sitten katso sitten se alkutekstikohtaus se musiikin takia ja sitten painä stoppia. Niin. Et menetä mitä. Siis mä olin ihan varma, että tuossa oli GoldenEyessa tämä typerä laite, tää, missä on se helikopteri, mikä leikkaa pullat voi. Mä en tajua, mitä vittua sillä koneella tehdä. Eikö se ole nähnyt koskaan semmoista? Eikö se ole tässä? Tässä se on. Tässä. Joo, mutta siis mä olin ihan varma, että mun piti kelata taaksepäin Goldena, että se nukahdiks mä jossain vaiheessa. Siis, eikö tässä ole se, kun se laite vetää sen talon kahteen? Mutta ei se mitään. Ei se. Se on tässä leffassa. Ja joo, se on oikein... siis, mutta se ei ole ainoa huono puoli, nimittäin siis oikeasti... Denny okay, sitten. Mutta sitten niin, tässä on tämä Elektra King, jota sitten Bondin pitää niinku suojella. Joo. Ja sitten se lähtee sinne Kazakstaniin, ei kun Azerbaidžaniin, missä on se öljyputki. Ja sitten siellä onkin se Renard duunissa ja sitten on Christmas Jones, jälleen kerran näitä hauskoja nimiä hahmoille, jota näyttelee sitten Dennis Richards. Voi luoja. Hahmot on tuotu yhteen ja sitten alkaa paljastua, että se Elektra King onkin petturi. Joo, ja sitten siinä, siis musta tuntuu, että tämä leffa ei kerro James Bondista. Tämä kertoo tästä niin kuin Elektra Kingin, M:n ja sitten tämän Renardin kummallisesta tästä niin kuin kolmiodraamasta. Nämä saa mun mielestä paljon enemmän aikaa kuin Christmas Jones ja James Bond. Ja se on vähän niin kuin kaksi A- ja B-tarina, ja se A-tarina on ehdottomasti tämä, niin kuin tämä missä on M ja Elektra King. Tuntuu, että ne yrittää aina tulla kameran eteen, sitten, että no, saataisiko me tulla välillä, mutta sitten taas ei vittu, niin. Taas niin kuin keskitytään. Siltä se tuntuu. Tämä on... joo, ja siis tämä muutenkaan... niin kuin... se, mitä tässä leffassa tapahtuu, ei ole mielenkiintoista. Ja siis esimerkiksi just niin kuin, nimenomaan, joo, meidän pitää mennä tuonne öljyputkeen ja purkaa se pommi ja vittu, kaikki tämmöistä. Ei tää vittu, niin sekin on tässä. Siis silleen, niin kuin, että joo, toi on just semmoista, mitä voi olettaa, että on James Bond -elokuvassa, mutta se ei ole hirveän hyvä juttu. No ei. Ja siis niin kuin... niin, sitten tosiaan se, että kun tämä Renard pakenee plutoniumin kanssa ja kun räjäytetään se öljyputki, James Bond on saatu, tiedätkö, sinne mestoille ja näin. Ja sitten kun Elektra King luulee, no niin nyt Bondi on niin tapettu, niin M kaapataan. Niin kuin silleen... Pitikö tuonkin nyt vielä? Niin, jumalauta. Tässä on, mikä on mainitsemisen arvosta, niin John Cleese tulee R-nä tässä. Se on mun mielestä ihan hauska, mutta semmoinen... Mä tykkään John Cleeseistä, mutta niin kuin tämä M-juttu... Se ei ole pakollinen niin, juttu. Ja siis, tässä on Goo viimeistä kertaa tosiaan ennen kuolemaa. Se on ehkä vähän jotenkin liikuttava kohtaus siinä, kun Goo laskeutuu sinne
Että niinku niin. se on viimeinen kerta, kun se nähdään, ja se joo. tavallaan niinku laskeutuu manalaan siinä. Ja niin sitten kun... ei mennyt kauan, kun tota niin, Desmond Llewellyn sitten... Niin. Niin se ei tainnut nähdä edes tätä leffaa. Ei, se joutui onnettomuuteen. Niin. Mutta niinku... mut siis mun mielestä siis tämä John Cleesein R, niin siis... Siis se on niinku tiedätkö semmoinen hupiukko, joka tuodaan tiedätkö niin, silleen, no, niinku, tekemään sitä slapstickia ja keventämään tätä entisestään. Mä tykkään Monty Pythonista ja John Cleesestä, mutta niinku, ei sen tarvitse tulla pelleilemään. Siis se on selvästi niinku pelleilee siinä sidekickinä niin. siinä. Niinku. Niin ja, nimenomaan. Niin kuin sä sanot. Semmoista banaaninkuoreen niin, liukastelua. Niin siis joo. semmoista just, että fuck that shit. Takki niin jää kun... hauskasti oven väliin, niin. kun ne tulee niinku, aha, tällain meille niin. esitellään. Että, niin. Joo, mutta niinku, hei, okei. Okay. Okay, I'm done. I'm done with this shit, mutta ei me olla vielä valmiina. Okei, okay. siis se, että luultiin, että tää on niinku paskaleffa. Joo, mutta sitten Lee Tamahori haluaa kertoa meille jotain. Joo. Tää on 20. Bond-elokuva, The World is Not Enough. Ei kun siis... Die Another Day. No niin, nyt kyllä kränkätään tää paskuusleveli aivan aivan niinku... Siis mun mielestä tän leffan, niinku, tiedätkö, se alkutunnari. Mm. Jo kertoo. Siis okei, mun on muuten pakko sanoa se, että... Kattokaa kuinka paljon muistiinpanoja mulla on tästä leffasta. Kattokaa ne. Mä kirjoitin kyllä ihan oikeesti tänne niin jonkun verran, mutta siis... Vittu. Siis no. se, että tässä on se, että Bondi jää, niin kuin agentti 007 jää Kiinalla, ei kun Pohjois-Koreassa. Pohjois-Korea, se jää kiinni ja sitä niin kuin tota, niin kuulustellaan ja kidutetaan. Mä tykkäsin tästä ajatuksesta, niin kuin, että hei, ja se on siellä pitkää. Mm. Onko se 3 vuotta ja sitten sen jälkeen niin kuin vaihdon kautta. Joo, niin missä se... välissä niin kuin Bond niin kuin aikajanalla tämä on tapahtunut, en koska niin kuin, no. niin kuin 3 vuotta kuitenkin aika pitkä aika. Joo. Mutta siis se että tota, niin kuin, siis se on hyvä ajatus, mutta siis miten se on toteutettu? Ensinnäkin vitu surffariagentit tulee sinne. Niin kuin Bond tulee selkeästi 2 eteläkorealaisen kanssa. Vitun paskaa CG:tä, vitun huonot, niin kuin, tiedätkö, selkeästi green screenia vasten kuvattu studiossa. Niin siis nämä surffaajat, niin. mutta kun ne tulee sinne tota, niin, siis, rantaan, kun ne niin, nousee niin, rantaan, kun on lähikuva, niin, niin, niin. niin siinä vaiheessa siis tosi huonosti tehty. Ja siis tota, sit tässä leffassa on semmosia music TV, tiedätkö, niin kuin, että tulee... Kamera hei, niin tulee... Niin kuin, että hidastus, nopeutus, hidastus, siis semmoista ADHD-meininkiä. Siis mun mielestä tää on ehkä jopa niin huono, että tää on tavallaan hyvä. Ja ei tavallaan oo. Mä pidän tätä Brosnanin parhaimpana filminä, mutta mä tykkään roska-elokuvista. Mä tykkään niin. roska-filmeistä. No kyllä mäkin, mutta tää on vaan niin huono, että tää on niin siis huono. Siis tää on tosi huono. No niin, sitten, mutta tän alun jälkeen, kun me ollaan nähty aluksi niitä vittuun surffariagentteja ja paskaa CG:tä green screenillä, niin kuin, tai siis tiedätkö tehty tää istutus, sen jälkeen Bond jää kiinni, sen jälkeen Madonnan Die Another Day. Mä niinku ihmettelen tunnan. Sitä, että niinku se Bondhan lähtee tässäkin vähän niinku rogue agentiksi ja sen tehtävä on löytää se, joka petti se. Mutta siis tietokonesofta antoi siitä tiedon. Niinku Bondia ei ole ikinä kiinnostanut se, että kuka sen antaa. Se on joka filmissä niinku aina kaikki tietää, että se on brittiläinen agentti. Zorinillakin oli se tietokone, kun se näpytteli sitä ja se pipipipit tuli, että niinku secret agent. Niinku. Mm. Se ei ole ikinä ottanut niinku hermoa tästä, että niinku, se niinku paljastetaan. Mutta tässä se on niinku vitun iso plot point se, että okei, joku vittu kusetti mua. Joku on täällä järjestössä, mikä on paljastanut Pohjois-Korealla sitä. Ja mua huvittaa kanssa, että niinku Pohjois-Korea kuvataan niinku sellainen vittu maailman edistynein valtio. Siellä on niinku vittu parhain aseet ja niin kuin, tiedätkö, niin kuin, se niiden tekniikka, se timanttiase, tai no ei, se ei ole periaatteessa pohjois-korealaisten tekniikkaa, mutta ilmeisesti ne oli keksinyt tämän aseen, sen vitun timanttisäteen, mikä leikkaa, tiedätkö, maasta palasia irti, saatana, niin kuin, ja sulattaa niin kuin, vittu laaserin tavoin niin kuin, maata. Ja... Tarvitsisi meidän puhua näkymättömästä autosta. No joo, mutta siinä on pakko. Mutta siis, niin, joo. Vittu siis... näkymätön auto, siis... Jesus fucking Christ. Se kun se esitellään siinä niinku okei. Okay. Siis nyt tää on niinku selvästi science fiction. Eli siis niinku okei, okay, mä ymmärrän sen tekniikan, että siinä on niinku kameroita joka puolella, se niinku tulosta, mutta siis sanotaan näitä, jos sulla olisi vaikka toi niinku kameralaatikko olisi tehty semmoisella tekniikalla, niin okei, okay, se näyttää yhdestä kulmasta siltä, mutta niinku katoppa sitä vähän tällä, niin sä huomaat, että okei, okay, se on kuutio. Siis siellä on jotain näyttöjä tällä hetkinä, mikä tää on. Niin miten se auto voi olla niin hyvin
tehty läpi. No kato kun kuu. Plus, että siis siinä ei niinku tule minkäännäköistä niinku häiriöä tai tiedätkö, että kun valo taittuu vähän eri tavalla, vaan se on täysin näkymätön. Joo, siis se on sitä Predator-tekniikkaa. Eiku, siis ei kun vittu Predator-tekniikka on, se on, niinku, niin se on, se on paskaa verrattuna R tähän. On Predator. Ja mutta sitten nyt se valeasussa niin kuin ihme. Ehkä R oli se tyyppi, joka pääsi tutkimaan Predator-teknologiaa. Niin, voi olla. Ja hei, come on, kun sitä ammutaan sitä autoa, siellä tulee tämä, okei, näkymättömyys malfunction. Ja sitten se tulee kesken taka-ajoin, se on näkymättömyys repaired. Eli siellä on niin kuin ilmeisesti siellä nanobotteja, mikä joo korjaa sen samalla, tiedätkö niin kuin sen auton camouflage-jutun. Siis niin siis tämä on niin kuin koko vitun filmi. On ja sitten, niin kuin, joo, hei, tämä tää niinku tää nukkumakammio, se missä lasersäteitä tulee sen päähän niinku tiedätkö, se kun se ei pysty nukkuun se pahis, niin sillä on se nukkumanaamari ja se tulee pieniä lasersäteitä tulee sen naama. Ja sitten se lasertappelu siinä, mikä on niinku kunnianosoitus tolle Goldfingerin lasersodalle. Niinku, siis Goldfingerissä siinä on joku järki, se on laserleikkuri, mutta tuossa leikkurissa ei mitään järkeä. Se ampuu laseria joka suuntaan tällään. Niinku. Niin se voi vittu mihin sitä käytetään niin sitä laitetta? Mihin, se on aika vaarallinen vitun laite, kun kyllä se käynnistää niin parasta olla muualla. Koska niinku se menee ihan mihin sattuu. Ja, niinku, siis, ja mikä se semmoinen laseri, että, siis millä se on niinku päällystetty se huone, että kun se laseri osuu mihin tahansa, niin se ei mukaan niinku, leikkaa sitä. En mä tiedä. What the fuck? Se on jotain timanttia, mitä se laser ei pysty leikkaamaan. Siis tää filmi on vitunmoinen sekasotku, mutta mä pystyin nauttimaan siitä, kun se oli niin mielisairasta, tiedätkö? Ja siis ei se mahdotonta ole. Okei. Okay. Tässä on muutama hieno erikoistehoste kyllä tässä filmissä. Siis se, että se jääpalatsi, se on hienosti toteutettu, kun ne kurvailee siellä. Mm? Ja siis kun se laser sulattaa sitä, se on niinku voi kuvitella, että ne on aika kalliita kohtauksia. Se niin kuin varsinkin se räjäytyskohtaus, kun se räjähtää lopussa ne miinat siinä, kun se laserilla ammutaan, niin se on upea räjäytyskohtaus. Niin kuin, ja se on oikeasti tehty. Mä katselin niitä backstage-dokumentteja siinä, niin se on niin kuin, aika vau. Wow. Tää taisi jäädä multa kyllä näkemättä tää loppuun. Okei, okay. No joo. En jaksanut. Mutta sitten täytyy kyllä sanoa vielä. Tosi, joo, en. Mä taistelin kyllä. Ei, me ei olla edes vielä mainittu tätä sen pahiksen tätä laserhaarniskaa. Tää, se Cybertech-haarniska, se, kun silloin se ampuu lasersäteitä ja ai niin joo, siis mä olen unohtanut kokonaan, mä katsoin sen jotenkin viikko sitten ton leffan. Joo, siis niinku my god, niinku, tää on Star Wars, tää asuste kyllä. Ja sitten se lentokone, se kestää niinku uskomattoman määrän damankeja kyllä niinku, ilman, että se putoo. Siis se kone vittu räjähtää, se palaa ilmassa, se silti se pysyy kasassa. Mm. Se lentokone, mutta mut siis, joo. Siis hei, asioita, mitä meidän täytyy kuitenkin mainita, me ei voida sivuttaa Bond-tyttöä, eli Hail Berry näyttelee Jinxia. Siis hän on hyvän näköinen, mutta mä en usko, että se on kauhean hyvä Bond-tyttö kyllä. Ei, ei ole kyllä Rosamund Pikekaan. Siis Rosamund Pike, mutta Miranda Frost, siis Rosamund Pike on oikeasti, mulla on pieni tai aika isokin crush. Se on tosi hyvä. En näy vähän ole koskaan. Kyllä mä tykkään, hyvä näyttelijä, mutta no joo, siis se on varmaan niin hyvä kuin tässä roolissa sen pitää olla. Niin, tai että mitä hän voi tehdä tässä leffassa. Mä tykkään leffassa siitä paljon enemmän tässä leffassa kuin Halle Berrystä tässä leffassa. Joo, ja siis vaikkakaan tämä elokuva ei ole kunnianosoitus neukurealismille. Älä nyt saata! Mutta siis tässä on se Hail Berryn hahmo, tämä Jinx, hukkuu siinä, siis se on siellä jääkylmässä vedessä. Se, ja se on niinku tajuton. Siis se että ensinnäkin se on joutunut sinne, sit se on niin vitun jääkylmä, että se on niinku hypotermia iskee, että se ruumiin lämpö niinku laskee. Sit se on veden alla siis ihan uppeluksissa, eli toisin sanottuna niinku se on todennäköisesti hänen keuhkonsa myös on täynnä vettä. Mitä Bond tekee, se on ensinnäkin ajellut sillä autolla ihan vitun monta minuuttia siellä. Joo, ja näin. Sitten se katsoo, ei vittu, se on tossa, ajaa sen joku lasin läpi, että se Hail Berry niinku tulee sieltä altaasta tai tankista. Sen jälkeen se vie sen kuumaan lähteeseen ja hieroo rintaa. Joo. Älä kuole, sitten se Hail Berry on sille, kato, moi, ai vitsi. Joo, siis mä nauroin kanssa, että pitäisi mainita, että niinku, joo, onkohan tämä lääketieteellisesti ihan oikein menetä. Että ilmeisesti se niinku jääty, se oli niin kylmää vettä, se meni, niinku, tiedätkö, meni hibernatiin sen ruumista. Niin, että se ei edes nielly vettä, niin, koska sen elintoiminnot vaan loppu yhtäkkiä. Niin sitten niinku, että lämpimää veteä ja vähän hieroo rintaa, niin se oli sitten siinä. Pistiköhän niin, sitten viksiä sen rintaan? Niin, se voi olla. Aukas röörit. Niin se voi olla. Joo. Mutta joo, siis ja se mikä niinku tässä leffassa myös on tässä
on one-linereita, tämmöisiä näitä Bondille tuttuja tai ominaisia sutkautuksia. Mutta ne vaikuttaa siltä, että ne on jostain Team America-tyylisestä parodiasta. Mm. Siis tiedätkö, niin kuin, että mitä Bondin suusta ja tälleen näin tulee niitä, niin se ei kuulosta siltä, että... Siis tiedätkö, on silleen, että mitä nämä tyypit on ajatellut, kun ne on niin kuin kirjoittanut tätä, näitä juttuja, että ei ainakaan ole yrittänyt tehdä hyvää leffaa. Ja on niinku tyyli stick around meininki ja niinku koko ajan. Niin. Täytyy vielä mainita, että niinku ehkä perseimmistä olevat pahikset kyllä on tässä niinku. Joo, vittu ne pohjoiskorealaiset kaksoset tai niinku vitun timanttinaama ukko ja sitten niitäkö ei saa naamasta irti vai? Oliko se piduttaan pitänyt niitä naamasta? Niin, ei saa, kato, kun ne timantit on naamassa. Mm. Ja sitten on tää tota niin toinen äijä, mikä on käynyt kasvoleikkauksessa. Se on tulehduksen. Niin. Ja sitten on tämä toinen jätkä, joka tota niin... Ei, se oli DNA-leikkaus. Siis DNA, se muuttaa jo, niin, totta, koko joo, DNA. Niin, totta, se kuulemma sattuu tosi paljon. Joo, ja sitten se... Ja pikkuhiljaa sä vaan niin kuin rupeat muuttuun toiseksi ihmiseksi kokonaan. Niin, ja toiseksi... Ja sitten se onkin tämä brittijätkä, joka sitten on tosi vittuuntunut Bondille ymmärrettävästä syystä, koska sillä on vihanhallintaongelmia. Ja sitten sen miekkailuopettaja on Madonna, joka niin kuin käy vaan nolosti pyörähtämässä siinä... Ja siis oikeesti me ei vielä puhuttu tästä, mutta siis Madonnan tää tunnari, siis paskin Bond-tunnari ikinä, hands down. Aamen. Tekno on tullut. Sanotaan, että tähän asti paskin. Paskaa! Sanotaan, että tähän asti paskin Bond-tunnari. Ei, kyllä se on paskin mitä on. On se kyllä paskin ja paskinpana. No, mennään eteenpäin vähän. Katsotaan sitten. Mä tiedän, mihin sä viittaat jo, mutta tota, niin katsotaan sitä sitten. Mutta siis mun mielestä Kuolema saa odottaa paskin Bond-elokuva tähän mennessä. Tomorrow Never Dies on paskempi. Ei, kyllä tää siis on paskempi. Tää on paskempi. Siis, ei, tästä sentään mulle jää ainakin jotain mieleen. Siis tästä jää tämmönen niin kuin kalkkunameininki mieleen, mutta Tomorrow Never Dies on vaan masentavan paska. Se on vaan vittu perseiden paska. Mutta jos niin kuin On se kyllä tosi huono, mutta kyllä mä silti sanoisin, että jos pitäisi, että kato jompikumpi, niin kyllä mä valitsen mieluummin sen. Mä tämän. Ihan koska tahansa katon mieluummin tuon Die Another Day. Mutta yhteenvetona, mun mielestä Brosnan on hyvä Bond, ja häntä ei voi näistä leffoista syyttää. Ei voi. Niin mutta niin kuin mä sanoin Brosnan on pudonnut ikävään kuoppaan. Se on vähän sääli, koska niin kuin mä haluaisin tykätä enemmän sen leffoista, mutta valitessa mä en usein valitse näitä koneeseen, koska nämä on kaikki joko keskinkertaisia siis, tai pitun paskoja. Niin. Ja tuskin koskaan ikinä tulen kattoon yhtään Brosnanin Bondia tämän jälkeen, että se on vaan toi pitää, siis niin kuin mä sanoin tässä ihan, kun alettiin käsittelemään Brosnania, että se vähän putosi tähän niin kuin siihen vaiheeseen, kun Bond on ollut murroksessa. Se on, kuppi on kuollut. Ja sitten nämä uudet tuottajat tulee, ne varmaan vähän hakee sitä muotoonsa ja ne valitettavasti ei oikein osunut maaliin tässä kohtaa. Siis tässä selkeästi, tiedätkö, niin kuin oli pyritty siihen, että jos GoldenEye oli tämmöinen moderni teknotrilleri, ja sitten ne tiedät, sä oli sille, että hei, tää on nyt oikea suunta, että me ollaan menossa oikeaan suuntaan, että GoldenEye, vittu EMP, kaikki tämmöiset näin, niin kuin, että hei, tää on hyvä. Mutta sitten kun sit alettiin mennä niin kuin silleen, että vittu vielä vähän överimpää, tiedätkö, niin kuin, että vielä vähän lisää, ja sitten loppujen lopuksi ollaan vittu jääpalatsissa, näkymättömällä autolla ajelemassa ja joo, siis kaverilla on vittu timantit naamassa. Mä en ymmärrä, miten se on niin kuin saanut green lightia se käsikirjoitus ihan oikeasti. Siis vaikka mä tykkään sitä sekopäisyydestä, mitä siinä on, mutta niin kuin, siis mut mä jos, en mut ymmärrä. Jos sä ajattelet, että tähän aikaan, kun nämä on tullut, niin siis moni elokuva, siis tiedätkö, niin kuin oli Independence Day ja kaikki tämmöiset näin tullut. Fast and the Furious taisi olla just tullut. No, mä en tiedä, onko Fast and the Furious varsinaisesti ehkä ollut tässä niin kuin, tavallaan, että sitä on katsottu, että tämmöinen pitäisi tulla. Mm. Mutta siis musta tuntuu, että niin kuin Bruckheimerin leffat ja kaikki, tiedätkö, niin kuin Armageddonit sun muut, että niin kuin Jerry Bruckheimer, Michael Bay alkoi olemaan, niin kuin, että yritettiin tiedätkö, päästä siihen samassa imussa ja kilpailla näiden leffojen kanssa. Joo. Mä väitän, että se on niin kuin tämä. Okay, mä väitän, että mä en halua puhua enää tästä aiheesta. Joo. Selvä, sovittu. Brosnan siinä, Dalton siinä. Buja. Kyllä. Kiitoksia katsojat. Tämä on ollut meille kovaa, toivottavasti ei teille niin kova. Mm. But it's not over yet. Sillä hikiset leffanörtit palaa viikon päästä keskustelemaan James Bond -rebootista, kun Daniel Craig hyppää Bondin saappaisiin. Siispä ensi viikkoon.